Ratatuomari paikallaan on. Missä se on tonne maalipäähän? Ei siellä tarvitakaan. Valmiina. Ja lähtö tapahtunut ja sieltä jalat käy, mopot käy kuumana. Katsotaan kuka on kuka. Siellä ensimmäinen kaarre, tää on se kaikista tärkein. Arppa viimeisen. Vielä. Huomatkaa jalkatyöskentely. Arppa hei. Vauhtia siihen. No niin, se näyttää jännältä. Siellä numero 66. Tuomas Erkkilä johtaa. Sitten siellä on Reposen Matti toisina ja Haapasalmen Jukkis koittaa sisäkautta ohitte. Saa nähdä kuinka käy. Molemmat on sähköalan miehiä ja maaliin tulo. 66 Tuomas Erkkilä. 32 Reponen Matti ja 34 Haapasalmi Jukkis. Ja siellä vielä kovaa kisaa. Ja sininen savu leijaa, todennäköisesti se on jotain vihreätä savua. 53 Onikki Eetu ja veti muuten ton Jounin ohi tuossa ihan loppusuoralla. Taisi olla joku tallimääräys. Ja maaliin tulo sieltä tulee. Noin, sieltä tulee hienosti onnellinen numerolla 30, eli Pauli Järven sivu ja Eilisessä iltana voitte kertoa Tampereen ja Ylöjärven tytöt mieleen, että kun tämän näköisiä ukkoja näkyy tanssilattialla, niin me oikeesti tullaan hakemaan. Sitten tää kertoo tämmönen pikkusen varoittava tarina noista turkkulaisista. Eilisessä iltana oltiin suurlavalla tansseissa. 1600 naista paikalla. Ja meidän lisäksi niinku 10 ukkoa. Niin voidaanko kuvitella, että tehdään semmonen epävirallinen, hyvinkin epämiellyttävä Suomen ennätysellistä iltana. Puolessa tunnissa 3 Pekkaan kerättiin 48 rokkaset. että saadaan lähtöön hyvä tunnelma. Noin, siellä rupeaa olemaan lähettäjä valmiina, käsi nousee, sikarakset nousee. Liittosen Seppo on taas, että on mennyt vähän eteen siihen nyt. Kauhean hätä siellä polata. Näkee, että ei ole reilannut. Toivottavasti tunturissa on pakki, sehän tulee lisävarusteena.
Onitti Eetu 53, 33 Onitti Jouni, 30 Järvensyyden Sauli, 35 Lainua Erikasta Merinen, Paasi Mikkosen Seppo ja Mikkosen Rasmus. Mikkosen Rasmus tulee tuolla panoinnilla tuolta sisältä, koska nähdään. Hakkukasti on nyt kärjessä, siellä taitaa olla näitä junioreita. 53, Olikin Eetu ja isä vetää tota Jupiterilla perästä ihan hengessään. Ja no niin, sieltä Littusen Seppokin alkoi ohittelemaan, sitä vähän kehuttiin tuosta alusta, niin rupesi homma käymään. Se oli jo kolmantena ja katsoo koko ajan ohituspaikkaa. Mika Maijala, Pete Kauppinen, Terotukki Vainio, Salmelan Jakka, Dalperin Marko, Mäkiventelän Marko. Nyt taitaa olla sillä lailla, että Salmelan Jaakon taisi toi käsi kipeytyä, kun se taputteli tuo poikia selkään sillä lailla, kun se sanoi, että kyllä Ulejärvin uutisissakin nähdään. Mutta se ilmeisesti jätti pyyhkeen kehään, että nyt katsotaan mopoja tästä kovaa kyytiä ja lyödään taikeria tulille. Jaha. Sanokaa tuolle Lärrylle, että on sitten vasta lähdössä 13. Lähtö 12 valmistautuu Mika Maijala, Kauppisen Pete, Terotukki Vainio, Salmelan Jaska, Dalperin Markku, Mäkiventelän Markku. Mika Maijala, Kauppinen, Pete, Terotukki Vainio, Salmelan Jaska, Dalperin Markku, Mäkiventelän Markku. Mäkiventelän Markku, onko radalla? Pete! Hyvä! Kaikki näyttää hyvin. Hei, kun ei tässä laittaa kilpanumeroa, kaikki tuntee noista vihoista, kun ne on valkoiset. Ja kuitenkin hukkaa sen numeron siinä, me sanottiin, että se on noita unionin nimiä. Ja maaliin tulo. Herra jestas, minkälaisia vekkaita täällä tulee. Tämä meni ihan tästä kotojen jaosta tää homma tulee. Sieltä tullaan. Ja sieltä tulee Litturenkin numerolla 31. Ja sieltä kun sokerina pohjalla sitten tää Teppamies tietysti vanhalla Kipin kypärällään, sekin taitaa väsähtää. Tota liikettä niin ei kauheasti auta. No nyt.
Rasmus seuraa perässä. Sitten siellä tulee Jalosen Uni. Koittaa koko ajan hakea ajonimia ja katsoo sieltä vaihetta sisään. Ja siellä nyt sitten rupee Ropisen sijoituksia. Ja maaliin tulo. 120, Mikkosen Rasmus, 36, Jalosen Urho, 53, Monikki Eetu. Ja 35, Mäkisen Pasi. Hyvä Pasi, hieno taistelu. Tunturi silittää kun kone ikää. Ja Liittosen Seppo tulee numero 37 hienosti. AP Vainio. Tavalleen uskollisen aplodit. Joka lähdössä viimeisellä. Joukon viimeisellä, mutta ylämäessäkin vaan vaihteita riittää. Hienoa. Se oli